kun koronatartunnat taas leviää kovalla vauhdilla, niin on olemassa riski, ja kun lapsia pitää suojella, että taas suljetaan teatterit ja suljetaan konsertit ja tapahtumat estetään ja kulttuuri estetään ja ravintolat estetään. Tähän tarvittaisi se koronapassi. Mutta ei meillä ole sellaista. No miksei ole? No sen jälkeen, kun demarit oli palauttanut sen vanhentuneen tasa-arvokäsityksen sosialismin saavutusten näyttely, niin sen jälkeen hallitus totesi, niin, mutta kun tässä on näitä perustuslaillisia ongelmia, jotka pitää selvittää, ja niitä ilmeisesti selvitetään vieläkin, vaikka keväällä olisi pitänyt jotain säätää työkalupakki. Mikä siinä on, että Suomessa nähdään perustuslaillisia ongelmia sellaisissa asioissa jatkuvasti, jota muissa maissa, Suomeen rinnastuvissa maissa ei nähdä? No se on tämä meidän ylikireä perustuslaki- ja perusoikeustulkinta. Tähän on nyt muutkin kiinnittäneet onneksi huomiota. Esimerkiksi semmoinen tohtori Vesa Vihriä, taloustieteilijä, erittäin fiksu kaveri, niin kirjoitti nyt siitä blogin ja ihmetteli, että no miksei tämä ole yhdenvertaisuusongelma tämä ajokorttikin, koska sekin ihmisten pitää itse maksaa ja siinäkin pyritään ennen kaikkea muiden ihmisten terveyttä ja henkeä suojelemaan. Aivan, jos meillä nyt vasta ajokortti tulisi käyttöön, kutsuttakoon sitä vaikka sitten ajoneuvopassiksi, niin varmaan taas soiteltaisiin noille valtiosääntöasiantuntijoille ja median pääkirjoituksiin ihmeteltiin, että eikö tämä loukkaa yhdenvertaisuutta, kun ihmisten omalla rahallaan, kalliilla rahalla pitää hommata tämmöinen ajoneuvopassi, jotta ne voisi ajaa sitä autoa. Tähän liittyen, niin toi Pasi Rautiainen, joka ei ole Pasi, vaan Pauli Rautiainen, valtiosääntöasiantuntija, niin se sanoi, että se on perus- ja ihmisoikeus, pääsee kulttuuritapahtumiin, että kyllä näiden testien pitää olla ilmaisia, että kaikki voi niihin päästä. Hei, samalla tavalla varmaan perustuslain vastaista on sitten se, että jotta sä pääst konserttiin tai festareille, niin sinun pitää ottaa lippu, ja kaikille ei ole varaa ostaa lippua. Hylätään jo nämä meidän ylikireät perustuslakitulkinnat, ja mennään järkevällä tavalla niin kuin muuallakin Euroopassa. Ihan toinen juttu. Kokoomuksen kotouttamislinjaukset, jossa tavoitteena on siis se, että ihmiset Suomeen, lähinnä humanitaariset maahanmuuttajat, kotoutuisi työhön eikä sosiaaliturvan varaan, ja jossa korostettaisiin myös velvollisuuksia eikä pelkästään oikeuksia Suomessa, niin nämä linjaukset ovat herättäneet paljon keskustelua. No tietysti Twitterin päivystävät väärinymmärtäjät ja kaikki muut on kiinnittäneet huomiota siihen, että vahingossa virheellisesti käytimme kantasuomalainen sana. Kaikkein typerimmät tulkinnat on sellaisia, että koko homma on tehty sen takia ja tähän saumaan, kun Halla-aho luopuu, niin kokoomus ryntää persuihin. Ja typerät ovat myös sanoneet, tai typerästi on myös sanottu, että tässä on kyse etnonationalismista ja rasismista. Siis minä tai vaimoni hustru, joka on tataari, niin mekö oltaisiin etnonationalisteja, siis aivan pöllöjä tulkintoja. Kukaan ei ole ollut kiinnostunut siitä, että mitä ne 9 linjausta, jotka kokoomus esittää, niin mitä ne tarkoittaa ja miten ne toimii? Ei juurikaan. Ainoastaan on kiinnostanut tämä väärä sana ja siihen liittyen tämä sosiaaliturvan muuttaminen kannustavammaksi niille maahanmuuttajille, jotka on vielä kotoutumisvaiheessa. Esimerkiksi Yleisradio onnistui eilen torstaina tekemään jutun tästä asiasta. Kerrottiin siinä, että no mitä se kokoomus sitten esittää? No ei tietystikään. Kerrottiin vaan, että siitä ollaan nyt eri mieltä jossakin. Siis sellaista journalismia. No mitä me sitten esitetään? No me esitetään muun muassa, että prosessit olisi nopeampia. Esitetään muun muassa sitä, että tosiaan sosiaaliturva olisi kannustava, että on kannustimet maahanmuuttajilla opiskella kieltä, kotoutua Suomeen, koska silloin myös sosiaaliturva paranee. Ja esitetään muun muassa sitä Närpion mallia, että näille maahanmuuttajaperheille tulisi mentoreita, tulisi tukiperhe, joka auttaisi heitä sopeutumisessa ja kotoutumisessa suomalaiseen yhteiskuntaan. Ai kauheeta, tämmöistä me esitetään. Mutta nämä tulkinnat ja teoriat, on kyse persuilusta ja muuta. Sitten mennään kysyä, että no mitäs mieltä Halla-aho on tästä? No se kertoo, mitä mieltä se on siinä Yle jutussa, mutta ei siis kerrottu, mitä me esittää. Mutta hei, esittäkää itse parempia keinoja. Persut esittää, kyllä ne sanoo stoppi kaikelle, ei työperäistä, ei humanitaarista, kaikelle stoppi. No me, jotka halutaan auttaa hädässä olevia ihmisiä, ei me hyväksytä tämmöistä persuilua. No mitä te muut esitätte? Hei Joonas Könttä, Kepu ja muut. Oletteko tyytyväisiä, että maahanmuuttajien työttömyysaste on yli 2 kertaa suurempi kuin niiden, jotka on Suomessa pitempään olleet. No ette ole tyytyväisiä. Oletteko tyytyväisiä nykyisen kotouttamisen onnistumiseen? No ette ole tyytyväisiä. No sen sijaan, että te viisastelette jostakin meidän epäonnistuneista sanavalinnoista, niin esittäkää itse parempia keinoja, jotta kotoutuminen onnistuisi paremmin. Ei muuta. Moi.